Kuules nyt Esko. Millä ihmeen sulla varaa pelat näitä pelejä täällä? Meillähän odottaa koton ihan kauheat kasat laskui. Nyt alkaa olemaan kyllä mitta niin täynnä tätä touhua. Ei tästä tule yhtään mitään tästä sun pelaamisesta. Me taidetaan kyllä Tiidan kanssa lähteä ja voit olla ihan 100 varma. Ei tästä nyt ole kyllä yhtään mitään. Tiina, lähdetään menee. 100 metriä starttiin. Siitä liikkeelle lähtee hyväksyttyy vauhdikkaasti avaa yksi hymyn pilkki lähtee suorastaan seuraamaan lähtöautoa. Ja sen Kimmo iskee nyt vauhdin päällä saanut 6 tulikellona kahteeseen mentäessä. Tulikella siirtyy kärkeen. 7 liikkeen tähti on jäämässä toisen ilman selkään ja niinpä Ykkonen ottaa jokkia toivottavasti kiinni. Kuuden takaa, jotta saa selän eteen. Mikä hitto te porilaisia oikein vaivaa? Mä oon Ulvilasta. Mä olen Ylvilästä. Korjaan Leineperistä. Päivää Esko. Päivää. Isä on huoneessa. No, kiitos. Hei. Hei.
Kuules isä, se sun eläkkees. Se ei nyt enää yksi riitä tähän hoitopaikkaan. Meillä on enää varaa pitää sua täällä, tässä palvelutalossa. Meidän on nyt pakko lähteä etsimään sulle uutta hoitopaikkaa, jotain kunnallista halvempaa. Meillä ei ole varaa enää pitää sua täällä rikkaiden 5 tähden palvelustalossa. Ei millään pahalla, mutta ei meillä ole varaa. Olisikohan se jo ruoka-aika? Kahvia. Äiti, me käytettiin ne sun kaikki hienot korut kultasepällä ja sai kaikki tummentumat pois. Nyt ne on ihan niinku uudet. Kerro Elvira mulle, siis Anopille siitä kesäkuulasta. Joo, kiitos. Tiedätkö äiti, se huvila, jonka sinä ja isävainaa omistitte, niin me saatiin nyt myytyä se Kultaranta. Ja siis me saatiin myytyä se Kultaranta ja siitä saatiin 1 200 000. Eikö ookin hienoa? No, ota äiti kahvia. Olisiko sellaista hernekeittoa? Äiti alkaa nykyisin olla niin muistisairas, ettei enää käsitä mitä mikäkin tarkoittaa. En millään haluaisi äitiä holhouksen alle. Hän on ollut aina niin itsenäinen ja vahva ihminen. Mutta nyt ei reagoi edes mihinkään tärkeisiin asioihin, niin kuin siihen huvilan myyntiin. Aivan. Pitäisikö meidän sittenkin tehdä jo se edunvalvontasopimus? Ainakin miettii. Niin. Ollaanhan me tästä jo puhuttu. Ei siinä nyt oikein enää mitään muuta auta. Äiti on niin haavoittuvainen. Äiti, mennään huoneeseen.
kun ei sulle kerran se muu pitää maistu. Isä, sä oot nuorena ollut aikamoinen naisten mies. Niinhän ne väittää. Ja olkaa hyvä. Kiitoksia. Hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitoksia. Hei isä, kenelle sä noi kukkaset ostit? Et ainakaan äidille. Se rupes vaan yskimään ja se naurais, jos se tietäis, että sä ostat meidän vähillä rahoilla sille jotain kukkasia ja koitat saada niillä sen hyväksyntää. No, ei oo äidille. No kenelle sitten? No, mulla on yksi idea tai vähän semmonen... No nää on pappalle. Pappalla on semmonen yksi vanha mummo siellä hoitokodissa, mihin se on ihastunut. Nää menee sillä. Mihin palettiharkkoihin sä olitkaan menossa? Tää? Mihin oikein palettiharkkoihin? Iskän on street-tanssiharkat. Tanssiharkat. Heippa iskä! Nyt isäpappa, sä oot ruvet käyttämään sitä kuuluisa hevosmiehen sarmiassa. Olethan sä vielä sama naisten mies kuin silloin 50-luvulla, eiks niin? No, niin ne väittää. Ajattelis iskä, Eemeli ja Elvira, eikö sopiva pari? Nyt tehdään niin, viet nämä kukat sille, meet sinne ihan muina miehinä. Oi, onks toi mulle? Äidille se ei ainakaan oo. Jos se tietäis, se lähtis heti menee, että oot ostanut sille jotain kalliita suklaarasioita. Ei oo äitille eikä sullekaan. Onks toi taas sille pappan vanhainromanssille? No joo, mut et sit kerro tästä kenellekään. Ei ainakaan äidille. Tai jos tää juttu onnistuu, et kerro kenellekään. En mä kerro. Korkeintaan kuin Snapchatissa. Sinne et nyt ainakaan aikaisin. Vitsi! Iskä! Vitsi! No, pappala on semmonen rikas hoito siellä vanhankodissa. Sillä on niin paljon rahaa, että se itsekään tiedä. Jos pappa saa sen vihille, sitten meillä on rahaa millä mällä. Oot sä ihan tosissas, mitä sä just sanoit? Tiedätkö sä, onks toi ees laillista? Ei mua nyt ainakaan mistä voi syyttää. Tää on tehdä. Vähän pukkia ja suklaata ja sen sellaista. Ei mua... Ja sä koitat saada nyt olla suklaarasialla. Hei, sori kun mä pusken tähän tälleen näin ilmoittamattomuun.
Kuuntele, jätkä näyttää ihan siltä, että sä tarvitset akuuttiin pinkkaa. Nyt aukesi ihan uskomaton sijoitusmahdollisuus. Me ollaan ostettu Mouhijärveltä vanha kanafarmi. Eikö mitä mennä? Tanssiherkkuja. Joo, striittitanssin just sinne. Me sijoitettiin sinne serverihalli ja me tehdään uusi kryptokolikko nimeltä Mouhicoin. Ja sulla on nyt mahdollisuus sijoittaa siihen ekojen joukossa. Me hajautetaan se tonne servereille ja sen jälkeen me lähdetään puskea sitä maailmalle. Siinä on aivan uskomattomat mahdollisuudet tienata. Oot sä messis? Jos sä haluut olla messis, niin call me. Isä, tässä olisi vähän lisää tuulta siihen sun orastavaan siis lemmenpesään. Ei ne ole sulle, ne on Elviralle. Viet tuonne Elviran huoneeseen ja saatte sitten yhdessä syödä niitä siellä. No niin, nyt tehdään niin kuin viimeksi. Viet tämän Elviralle ja koputat. Äiti on muuttunut jotenkin paljon iloisemmaksi. Miksiköhän? No, eikö se ole positiivinen asia? Silloin muistikin saattaa alkaa palailemaan, ehkä hiukan. Niin. Musta tuntuu, että siellä vanhainkodissa on varmaan tapahtunut jotakin semmoista, mistä me ei tiedetä. Niin. Niin viimeksi siellä tarjottiin ainakin suklaakonvetteja. Eikös suklaa ole naisille vähän sellainen? Anders, ole nyt hiljaa. No, mutta onhan se nyt todella iloinen asia kuitenkin. Niin. Että äitis on löytänyt hyvää elämää. Se on kuitenkin pääasia. Eikö ole? Johan se nyt ramppaa. Kyyhkyläiset täällä kahvilla. Tiedän. Koska häitä vietetään. Jaa. Mikäs romanssi se täällä on syntynyt? Ei se ole ensimmäinen kerta, kun täällä häitä vietetään. Ai jaa, onko näin? Juu, tuttu juttuhan se täällä on. Ei sellaista peliä se täällä on. Joo, ja näin vanhainkodinjohtajana voin sanoa, että kun vanhuksille tulee sisältöä elämään, niin elinajan odotus pitenee. Niin, ja käyhän meillä tuo paikallisseurakunnan pastori vihkimessäkin täällä näitä pareja. Ja mikäs näillä täällä on ollessa? Elämä on eletty ja lapset on tehty ja nyt on aikaa vaan itselleen. Näinhän se on, iskä. Kosi nyt vaan. Johtaja lupasi järjestää häätkin. Juu, totta kai. Kyllä, ilman muuta. Ja onhan se mukava asia kaikille muillekin vanhuksille, että täällä pidetään tällaisia hääjuhlia. No niin, iskä, kosi nyt vaan. No, kuka se nyt on oikein menossa täällä naimisiin?
Kirkkoherran virasto, Joel Saari. No, se on vanhainkodilta johtaja Vuorinen taas tässä. Morjesta. Hei, meillä on taas täällä joku vanhus, jota vähän Amorin jouskarilla ammuttu sydämeen. Tiedät, aikovat naimisiin. Niin, sit täällä vanhainkodilla viittäisi. Onko vanhusten lapset tietoisia asiasta? Entä noi edunvalvonta-asiat? Onko heillä laillinen oikeus päättää tämmöisestä asiasta? No, tällä miehellä on poika, jonka kanssa täytyisi varmaan keskustella. Mutta tämä nainen Morsian taitaa olla ihan omillaan, että se, vaikka ei nyt enää mikään terävikynää olekaan, mutta mikäs näillä täällä? Menkö naimisiin mun puolesta? No tehdäänkö silleen, että mä tuun poikkeen siellä vähän ja pyytäkää vapaan poika ainakin. Katsotaan niitä asioita sitten. Selvä, tämä selvä. Tervetuloa vaan. No niin, kuulemiin. Tässä on Sulhasen poika, Esko Mäkinen, Emelin poika siis. Eskolle olla kahvia? Ja hän on paikallisseurakunnan pastori Joel Salmi. Ja hän tulisi, meillähän on tuttu vieras käynyt ennenkin viihkimässä näitä. Kun meillä täällä Amorin nuolet vähän viuhuu. Semmoista se on täällä. Niin, ymmärsin, että te olette isänne huoltaja ja myös taloudellisessa vastuussa isästä. Juu, kyllä sitähän tämä on ollut raskasta vastuuta. Ja onhan se hienoa, että isä vanhalla päivillä vielä löytää täältä iloa elämäänsä. Niin, juu. Mutta mites tää ikäneito sitten? En tunne henkilökohtaisesti, enkä edes kasvoilta, mutta kun tämä nimi Elvira Andersson soittaa kelloja, eikö hän ollut lehdessäkin joku vuosi sitten, että hyvin varakkaan suvun vanhin elossa oleva jäsen, onko sama henkilö? En tiedä naisesta mitään. Siellä se tuppaa ramppaama pappan. Isä on vähän semmoinen. Okei. Mm-hmm. No, tarvis allekirjoittaa joitakin papereita. Mulla olisi ne tuossa autossa valmiit lomakkeet. Ja oisko sillä tavalla, että häät olisi sit jo ensi lauantaina? Mites vieraita? Ketäs kutsutaan vieraita? Ei mitään vieraita. Aha. Semmoset häät. Jos mä haen ne paperit tässä välissä. Joo, jos mä hakisin kahvia tässä. Ja äiti onkin jo pöydässä. Minä sinne, minä haen kahvia. Kukahan täällä on menossa naimisiin? Mitä, äiti? Täälläkö? Joku menossa naimisiin? Joku mies on täällä menossa naimisiin. Että täällä olisi häät. Uskomatonta.
Siis, että jotkut yli 80-vuotiaat ja mummot ja papat menos naimisiin. Höpö. Sellaista se aina on. Mutta eikö se ole onnilaa, että vanhemmillakin ihmisillä on jotain iloa tässä elämässä? Että eihän se meiltä pois ole. No ei niin, mutta ajattele, jos meidän äiti, siis jonkun ukon kanssa täällä, ei siis kauheeta, pelkkä ajatus pois päästä. Hei, äiti on aika väsyneen näköinen. Mä vien hänet huoneeseen. Vie vaan. Tässä olisi nämä paperit sitten. Sori, siinä. Joo, niin jos nämä täyteltäisiin vielä. Mennään tuonne aulalle. Mä ottaisin kyllä toisen kupin kahvia vielä. Jos tossa kumminkin täytellään, niin saadaan nämä kondikseen. No niin, tässä olisi sitten näitä papereita. Elikkäs tuosta noin. Ja siitä pitäisi vähän allekirjoitella. Elikkä siis isäs nimi on Eemeli Johannes Mäkinen ja morsian on Elvira Andersson. Allekirjoitus. Jo, ja sitten tohon vielä, niin isäs pääsee onnellisesti naimisiin. Isä on moneskohan kertaa mihin? Ai teidän isänne on menossa naimisiin? Ai teidän isä on menossa naimisiin? Joo, niin kyllä joo. No onneksi olkoon. Onneksi olkoon vaan, joo. Äiti oli todella väsynyt. Tuohon vielä allekirjoitus. Sen takia tässä vähän kiireitä pitänytkin. Me olemme koolla Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Hyvä hääpari Eemeli ja Elvira. Te olette tulleet Jumalan kasvojen eteen solmimaan avioliiton. Hänen sanansa kuunnellen ja yhdessä rukoillen pyydämme teille ja avioliitollenne Jumalan siunausta. Raamatussa sanotaan, Jumala loi ihmisen kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän hänet loi. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät.
Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa. Kysyn sinulta, Eemeli Johannes Mäkinen, tahdotko ottaa Elviira Aune Anderssonin aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Kyllä. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Elviira Aune Andersson, tahdotko ottaa Eemeli Johannes Mäkisen aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Voitte pujottaa sormukset. Te olette nyt ottaneet toisenne aviopuolisoiksi ja tunnustaneet sen julkisesti Jumalan kasvojen edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa. Vihkisormukset on annettu avioliittonne merkiksi. Sillä valtuutuksella, joka minulle on uskottu, vahvistan teidän liittonne ja julistan teidät aviopuolisoiksi. Onko se siinä? Siis ovatko he nyt aviopari? Kyllä on. Elikkä hän on hänen rouvansa. He ovat naimisissa. Hetkinen nyt kaikki. Minulla on vähän asiaa tähän vihkimiseen. Tuossa viime torstaina, kun teillä oli tämä palaveri tämän oikeamielisen ja rehellisen papin kanssa, niin silloin saimme mekin kuulla tästä koomisesta, mutta romanttisesta tilanteesta, joka tämä Esko oli ikään kuin junaillut. Olisikohan pikku joulutonttu supatellut papille korvaan? No, haastateltuamme vanhainkodin johtajaa, kuten kaikkia muitakin osallisia henkilöitä, totesimme, ettei isäsi ollut ollenkaan tässä pikkujuonessa mukana. Selvisi myös, että äitini tässä taitaa ihan oikeasti tykätä isästäsi. Huomasimme jopa, että isäsi seuraa on todella hyväksi äidillemme. Hän on tätä nykyään paljon pirteämpi kuin silloin, kun joudumme hänet tänne jättämään. Niinpä päätimme puuttua sinun suunnitelmaasi vain pieniltä osin. Pappi allekirjoitutti avioehtosopimuksen ja sillä tavalla hurmaava isäsi saa asua täällä ilmaiseksi loppuelämänsä ja saa parhaan mahdollisen hoidon. Siis äidin rahoilla tietenkin. Mutta sinä, Esko, sinä et saa penniäkään tästä perinnöstä. Eikä isäsi ole tällä hetkellä rahallisesti yhtään sen rikkaampi kuin ennenkään. Hei, mutta nyt kaikki leikkaamaan kakkua.
45 sekuntia. No, millaisen ne meni se säätö siellä sun isäs kanssa? Iskä, hän on tuommoinen. Niin iskä. Laitas nyt raksia sinne ruutuun, niin saadaan se vuokra maksettua. Kulttuuri ja teatteri on tärkeä osa paikallisesti tuotettuna eri kunnille ja erityisesti Ulvilassa. Leineperissä on tärkeää, että tuotetaan teatteria kuntalaisten ja matkailijoiden iloksi.